Jalussolmu, eli amerikaksi. Bend. Käytetään kahden köyden yhdistämisiin. Köydet voivat olla eri paksuisia. Paksumpaan köyteen tehdään mutka. Uhampi köysi puetaan mutkan läpi. Ja sitten vaan pyöräytetään sen paksumman köyden ympäri. Hyvin yksinkertainen. Eli mutka. Toinen pää läpi. Kiertää ympäri. Ja hyvin simppeli solmu siihen vaan. Näin. Kiristettää ja kyllä pitää.